Unelmien uutisista. Hyvää päivää. Minä olen uutistoimittaja Venna Vainikainen ja tässä vieressäni on toimittaja Aadamäki ja ulkomaan uutisia. Sodat ovat loppuneet koko maailmasta ja kaikkialla vallitsee rauha. Kaikilla ihmisillä on nykyään kotia riittävästi rahaa ja ruokaa. Ja lisää ulkomaan uutisia. Kaikki ovat nykyään tasa-arvoisia keskenään. Kaikki pääsevät kouluun ja kaikkialla maailmassa lapsilla on hyvä olla. Seuraavaksi katsomme reportaasin Pihkaanmäen koulun oppilaiden unelmista. Olkaa hyvä toimittaja Santeri Mikkonen. Tervetuloa tänne Pihkaanmäen koululle. Tässä vieressäni on 2-, 4- ja 6-luokan oppilaita. Millaisia unelmia teillä on? Oma muotikauppa. Osata sirkustemppuja. Voittaa lotos. Tulla miljardööriksi. Lentää lentoja. Miksi on tärkeää, että on unelmia ja haaveita? Jotta voi saada jotain aikaan. Että voisi kehittyä. Kiitokset haastattelusta ja nyt takaisin studioon. Kiitoksia sinne Pihkaanmäen koululle. Nyt vielä kotimaan uutisia. Suomessa ei ole enää rikollisuutta. Hyvää päivää jatkoa kaikille katsojille ja muistakaa unelmoida. Hyvää päivän jatkoa minunkin puolesta ja haaveilemisiin.